Tömmistys jaloille. Ja sitten again tulkaa tänne vaan yhdessä tanssimaan. Second verse on sitten sillä taas tulee, että sitten tulee näin, että koputus olkapäälle, nyt kaverin olkapäälle koputus. Koputus olkapäälle and another friend. Koputus toiselle. Näin, hyvä. Taas taputus päälaelle ja lonksutus polville. Ja sitten taas piirissä, tulkaa tänne vaan, tulkaa tänne. Jee, mä laitan musiikkia täällä. Mä laulan teille. Eli nyt voimme unohtaa ne musiikinopettajan kaukulauseet. Mut vähän sillain tulee apua tähän. Ja mä laulan taas sävelen. Ja sit vaan lähdetään menee eikä mietitä sen enempää. Sävel on tämmönen. Kohta kun mennään piirissä, niin tulkaa tänne vaan, yhdessä tanssimaan. Tulkaa tänne vaan, yksin ei olla saa. Sit kumarrella, kumarrus kaverille, kumarrus toiselle, taputus päälaelle, tömistys jaloille. Sitten taas tulkaa tänne vaan, yhdessä tanssimaan. Tulkaa tänne vaan, yksin ei olla saa. Tämmönen. So come here and dance together. You don't have to be alone. And then we are doing these things and singing what we are doing. Okay? And sitten tulee ne koputukset olkapäälle. Mä huutelen täällä. Hienoa, nyt lähdetään menemään. Täällä tulee pieni pianosäästys. Eli mennään aina myötäpäivän. We are always doing the same circle. Ja sitten kädestä kiinni.